No terve. Jaahas. Tulinkin tänne juurikkaan nyt. Meinas ihan unohtuu, että mehän pisti ne mehiläispaot noihin 2 pessään. Silloin pari päivää sitten. Mistä tein sitä videoakin. Sitten me ajattelin, me käyn ne hakemassa pois ja sitten me ajattelin, että no kai minut pitää vähän kuvatakin, kun me tuota juttua silloin esittelin, niin ne ketä kiinnostaa, niin nyt sitten näkee, miten ne on toiminut. Katsotaan, onko tosiaan nämä tyhjentynyt nyt sitten mehiläisistä. Sehän se oli tuon levyn tarkoitus, mikä tuossa välissä on. Että nuo 2 ylimmäistä, missä on hunajaa, niin tyhjenee mehiläisistä, eli mehiläiset painuu tonne alas. Eli ihan pelkästään tämmönen niin kuin hunajan hakureissu olisi tässä ajatuksena. Kyllä ne nyt lentää. Lenti ne viimekin kerralla, mutta ei ollut kyllä hunajaa kertynyt enää silloin pessi. Toivotaan, että sinne nyt jotain tulisi vielä kuitenkin. Pitää nyt lyödä kuitenkin vähän suojatakkia tuosta pielle. Sehän nyt ei ole 100% varma, että ne on tyhjentynyt. Jos ne on toiminut niin kuin pitää, niin sitten siellä ei ihan hirveästi pitäisi mehiläisiä olla. Voidaan kantaa ne tänne autoon vaan. Näin. Lähdetäänkin ihan niin luottavaisesti matkaa, että emme ota mitään savujakkaa. Koska varsinaisestihan tässä ei tarvitsisi niin kuin mehiläispessää avata sen kummemmin. Jees. Katto pois. Sittenhän me päästään kurkistamaan. Eipä paljon liikettä näy. Hiljasta on. Taltalla pikkusen loksautetaan tosta. Sitten nostetaan. Ei näy mehiläisiä. Ei yhtään. Jes, se on toiminut hyvin. Minä rupean kantamaan laatikota autoon. Sama homma tässä. Ei mitään. Eli näin pitäisi sen mehiläispaun just toimiikin. Se on siis pari päivää nyt ollut. Tämä levy tässä. Mitä esittelin siinä yhdellä videolla. Katsotaan vielä, kun me nostan tän pois tän laatikon. Näin. Katos, pikku murkkuja on alkanut tulla tänne. Eli semmonen idea, että ne mehiläiset menee tästä ja tuolta välistä. Vikeltävät tuonne alakertaan ja ne on siellä. Ja ne ei oo ällyt tulla tästä takaisin sitten tänne. Semmonen levy se on. Ennen kuin me otan tuon levyyn pois, niin me kannan nämä autoon. Sitten otetaan tuolta myös. Ei turhaa tule liikennettä, vaikka ei ne nyt siitä pitäisi hyvin pörähellä, vaikka tuon levyn tuosta poiskin ottaa. Nämä on aika painavia. Jees. Sitten se toinen pesä. Katsotaanko siinä pelittänyt homma. Katto pois. Aika hiljaiselta näyttää.
Täällä on ihan yksittäisiä mehiläisiä. Muutama. Ei mitenkään hirveästi nuokin tuosta nyt. Tuntuu melkein lentoon lähtevä. Ei näissä oo. Ei näissä pahemmin oo mitään. Kurkataan vähän, jos se hunaja kiinnostaa. Niin. Tuo nyt ei oo hirveen peitetty. Mutta ihan jees. Se voi olla ihan kypsääkin, eli riittävän kuivaa. Mutta mie nyt voi olla, että mie lyön vähäksi aikaa kuivuriin. Ei vitsi kun paarma syö samaan aikaan kädestä. Niin. Voi olla, että mie lyön nuo vähäksi aikaa vielä kuivamaan. Ehkä mittaan ensin pikkusen kosteutta siitä, että onko se riittävän kuivaa ja sitten. Mutta tämmönen pieni erä saadaan nyt kuitenkin sitten linkoukseen ja päästään vähän testaamaan, että miltä se hunajan linkous näyttää ja näin päin pois. Minulla on siis sähkölinko iso, mikä iso on tietysti, mutta isompi 12-kehäinen ja sitten semmonen käsiin veivattava isän vanha linko 4-kehäinen, niin vaikka viepi sen 4-kehäisen johonkin. Pikkusen veivataan hunajaa. Sen verran kommentteja kerkesin edelliseltä videolta lueskella. En ole valitettavasti vielä kerennyt vastaamaan. Vastaan kyllä, mutta tästäkin talosta tuli kysymys, että voisiko esitellä enemmän. Vähän sisältäkin. Kyllä varmasti. Tää on siis minun äitin kotipaikka. Kotitalo. Tää nyt on silleen autiotalo, ei ole enää asuttavassa kunnossa, mutta oli ajatus, että jossain vaiheessa varmaan nyt sit loppukesästä, kunhan rauhoittuu, niin tehtäisiin jonkunlainen kierros tässä kameran kanssa. Mielellään otan äitin mukaan sitten, koska äiti osaa kertoa aika paljon paremmin näistä rakennuksistakin, niin kuin tuosta navetasta ja vaikka vähän historiasta. Niin joo, pyritään tekemään juttu. Ne on siinä. Sitten otetaan ne mehiläispaot pois ja laitetaan katot pielle. Semmonen suunnitteluvirhe mulla nyt tässä tuli, kun mulla oli ajatus, että minä käyn nämä nyt pois ja laitan sitten samalla tänne muille pesille näitä pakoja. Mutta kun nyt lähipäivän suunnitelmat muuttumia, en tule kerkeämään tänne. Sitten näitä pakojakkaa ei oikein vissiin hirmu pitkäksi aikaa osaa, jos ne laittaa, niin ne olisi sitten käytävä nämä hunajat tälleen parin päivän päästä. Taikka muuten ne saattaa älytä käydä kulkemaan vaikka takaisin tuonne yläkertaan. Se menee hukkaan, mutta tulipahan nääkin nyt haettua. Kyllä noista, ei se nyt, kyllä sehän kannattava reissu. Kyllä sitä useampi 10 kiloa hunajaa tullut, niin saapi vähän muutakin kuin pelkät polttoainekulut. Nyt siis nämä pois. Ja niin kuin näette, niin täällä on mehiläistä aika hyvin. Taitaavat olla vielä vähän luonteikkaitakin. Sitten ei sen kummempaa kun katto piele. Noin. Ja sama juttu tänne.
tämä pesä on selkeästi rauhallisempi. Ja katto vielä. Mulla oli harjavaruilta, jos niissä nyt olisi ollut enemmän mehiläisiä, niin ne olisi voinut sitten harjalla ottaa niistä kehistä pois. Sitten sähköt takaisin piälle. On kyllä lämmin päivä. Hirveästi hikkoiluttaa. Tässä on sitten mukava, kun naama hikkoilee ja pyyhit hikkeä tässä kun tää verkko. Sitä huomaat päivän aikana, mutta illalla jos menee saunaan, niin kyllä muuten kirvelee sitten kun hiki alkaa mennä vähän. Se ruoppii tuo verkko kuitenkin turpaverkkiä aina. Ai niin, sitten toinen kysymys. Taisi olla tästä karhuajasta, että pidättelökö tää? No, emme tiedä. Toistaiseksi se on ainakin pidätellyt minun tarhalla. Tosi en tiedä, enkä oikein usko, onko täällä edes käynytkään sitten karhunokkonsa kokeilemassa, mutta semmoista me on kuullut, että semmoisen uteliaan karhun se saattaisi pyssäyttää, kun se vähän nokkaan napsahtaa. Mutta sitten vissiin saattaa olla semmosia karhuja, mitkä on joskus hunajan makkuun päässyt, niin niitä ei välttämättä tämmöiset aijatkaan pyssäyttele. Tämähän on niinku semmonenhan tää nyt on vaan kevyt suojaus. Emme ois perehtynyt. Kai sitä jonkun 10 per pesää suopi sitten korvausta, jos tulisi vahinkoa ja jos tulisi korvausta anottuun, mutta ilmeisesti se korvauskin on sen verran pieni, jotta ei se nyt ainakaan kataa sitä vahinkoa, mikä siinä tulloo. Mutta tietysti minun mielestäni, no on se sillä lailla hyvä, jos jotain korvasta saapi, mutta on sitten vähän mehiläishoitajalla omaakin vastuu siinä oltava. Että itehän me päätetään, ketkä tätä hommaa haluaa tehdä ja itse paikat valitaan. Tietysti se, että jos sen karhukannan annetaan kasvaa ihan eikä niitä enää mehästetään niin kuin nyt tuntuu olevan meininki, että kohtahan täältä joutaa immeisetkin pois ennen näitä elukoita, niin on nyt siinä mielessä sitten hyvä vähän saada korvaustakin, että jos kerta kaikki ei saa ennen hätistelläkään eikä pitää sitä karhukantaa kurissa. Niin. Mutta varmaan taas semmonen aihe, mistä on aika älyttömän paljon mielipiteitä ja etenkin ne, ketkä ei mehiläistarhausta harjoita, niin on sitä mieltä, että oma vikaahan se on, jos karhut käypi. Ja niinhän se tietysti tietyllä tavalla vähän onkin. Mutta niin kuin sanoin, sitä voi katsella ja ajatella monelta kantilta tuotakin asiaa. Olen saanut olla nyt ihan onneksi rauhassa ja olen kiitollinen, että ei ole meikäläisen pesille karhut eksynneet. Toivottavasti eivät ikinä eksykään. Mutta siinä nyt oli tosiaan tätä hunajahommaa. Tässä on 4 laatikkoa. Niistä tulloo ihan kivasti hunajaa, kun ne saadaan lingottuun. Kuitenkin silleen, että pääsee nyt vähän alkuun ja tältäkin kesältä sitten hunajaa maistamaan ja pieni kooste nyt sitten tästä. Näette, että miten se mehiläispako on toiminut. Kiitoksia katselusta. Pistäkäähän peukku, jos tykkäsitte ja kysymyksiä ja ajatuksia, jos heräs, niin ei kun vaan kommentteihin. Meikäläinen yrittää niihin vastailla heti, kun vaan kerkiää. Ja kanavaa saa laittaa tilaukseen. Palataanhan seuraavalla videolla. Ei kun morjes.